Tällä videolla näette, miten meidän viimeinen viikko Tampereella sujui ja miten ylitettiin ne kaikki vastoinkäymiset, mitä sillä viikolla vielä kerkisi tulla. Tässä pari viikkoa sitten tällä julkaistulla videolla meillä oli kaikki tavarat niin hyvin järkättynä ja pakattuna ja mä ajattelin, että meillä on niin hyvä tilanne. Nyt viimeinen viikko on pyhitetty täysin siivoukselle, mutta jotenkin se siivouksen aikana kaikki vaan alkoi mennä ihan sekaisin ja toki meillä piti vielä sitä meidän elämää elää siinä samalla ja käyttää vaatteita ja pestä vähän pyykkiä ja kaikkea. Niin asiat ei todellakaan pysynyt niin hyvin järjestyksessä, joten loppuun jäi sitten vähän liikaa vielä järjesteltävää, mutta siitä ollaan selvitty. Ja nyt pääsette kattoon, miten me siivottiin meidän koko Tampereen asunto lattiasta kattoon. Suihkuta vaan. Sitten pestään tämä. Suihkuta vaan. Voit seisoa myös. Oi. Meinäkin innostui tuosta siivouksesta ja oli niin ihana reippaana kaikessa mukana. Mä laitoin sille vettä suihkepulloon ja rätin käteen ja se suihki ja luutus menemään seiniä. Ja mä yllätyin, miten pitkään se viihtyi niiden kanssa ihan itekseen. Ja mä sain sillä aikaa siivoilla rauhassa. Hienosti imuroit. Jotenkin tuossa siivotessa samalla alkoi syntyä semmoinen kaos tuohon kämppään taas, vaikka oltiin just saatu kaikki tavarat järjestykseen. Mutta ehkä se on vaan sellainen asia, miltä ei voi välttyä. Mä pyysin myös apujoukot paikalle tuohon siivoukseen ja en olisi kyllä selvinnyt ilman niitä. Jos oot nähnyt meidän edellisen videon, niin tiedät, että toinen asia, mitä me säädettiin tämän viimeisen viikon aikana, oli meidän paku ja sen korjaus ja katsastus ja kaikki. Ja ne asiat ei mennyt ollenkaan putkeen. Ja se koko prosessi me ollaan kuvattu toiselle videolle, joka just julkaistiin niin kuin viime viikolla. Kannattaa käydä se katsoa, jos oot kiinnostunut tästä pakuosuudesta. Ja koska me ei saatu sitä meidän pakua valmiiksi silleen ajoissa, niin kuin me oltiin kuviteltu, niin meillä piti alkaa silloin ihan viimeisellä viikolla keksimään varasuunnitelmia siltä varalta, että se paku ei vaan tuu valmiiksi ennen meidän muuttopäivää. Ja me oltiin irtisanottu meidän kämppä ja muuttopäivä oli vappu ja se oli perjantai. Ja meillä piti siis siihen mennessä saada ne tavarat kaikki niin pois sieltä asunnosta, joten me alettiin katsoa varastoja Tampereelta ja katsottiin myös, että milloin me löydettäisiin vielä joku vuokrapaku, millä me voitaisiin sitten siirtää ne meidän tavarat sinne varastoon. Ja koska kuun vaihteessa on paljon muitakin muuttajia ja niitä pakuja on enää siinä kohtaa vaikea saada, niin me ajateltiin, että keskiviikko on semmoinen viimeinen päivä, milloin meillä on pakko vuokrata se paku ja saada meidän tavarat sinne varastolle. No, kun me oltiin tätä hetken veivattu ja stressattu siitä, niin me alettiin miettiä, että ehkä meillä kannattaa ottaa yhteys meidän vuokranantajaan, koska on aika todennäköistä, että meidän kämppään ei ole edes tulossa ketään silloin niin kuin vappuna vielä tai sen viikonlopun aikana. Ja niin mä soitin meidän vuokranantajalle ja selvisi, että sinne ei ole muuttamassa ketään. Joten me kysyttiin, että onko mahdollista saada lisää aikaa siihen meidän vuokrakämppään. Ja se oli mahdollista, joten me otettiin aikaa seuraavan viikon tiistaihin asti, eli vapun yli, viikonlopun yli. Ja ajatuksena oli se, että koska torstai on se viimeinen päivä mennä katsastukseen, ja jos torstaina katsastus ei mene läpi, meillä pitää odottaa maanantaihin asti, että me saadaan se paku katsastukseen, joten me voitaisiin ehkä muuttaa sitä tiistaina. Me saatiin lisää aikaa tiistaihin asti. Ja siinä kohtaa me ajateltiin, että okei, nyt me päästetään vaan tästä irti ja annetaan asioiden mennä niin kuin ne menee. Ja tiistai on ihan hyvä aika myös lähteä. Eli meillä ei ole silleen mitään hätää. No mutta jotenkin me silti stressattiin sitä ihan viimeiseen asti silloin torstaina, kun katsastus meni kiinni 5, niin me siinä vielä 4:30 stressattiin, että onko se nyt siellä katsastuksessa ja onko se niinku. Ja me saatiin varmaan 4:45 sieltä korjaajalta kuvaa, kun se oli siellä katsastuksessa. Ja sitten me oltiin silleen, että oikeesti nytkö se on siellä ja meneekö se läpi? Joo. Okei, no niin, hyvä. Kiitos sulle, moi moi. Oh, so he has trouble. Nyt on vihdoin se päivä,
kun me muutetaan meidän pakuun, mutta jännitettiin eilen viimeiseen asti ja kävi niin, että katsastus ei mennyt läpi. Se jäi siitä kiinni, että kun siihen piti tehdä muutoskatsastus ja se oli ihan viimeisillään, se oli jo kerran tarkastettu ja ajateltiin, että se menee ihan helposti läpi, kun me oltiin korjattu sieltä kaikki mitä puuttuvat asiat. Mutta mulla olisi pitänyt olla siellä mukana ja oli sulkemisaika, joten mä en enää ehtinyt sinne, joten katsastus ei mennyt läpi. Mutta ei meillä ole mitään hätää, me saatiin aikaa tuohon meidän vuokrakämppään vielä muutamaksi päiväksi, koska siihen ei ole muuttamassa kukaan nyt meidän jälkeen. Joten meidän muutto siirtyy ensi viikon tiistaille. Ja koska me ollaan tehty kaikki siivoushommat ja kaikki pakkaushommat, niin meillä ei ole mitään tekemistä, joten me voidaan lähteä viettää vappua. Ja Tampereelle tuli just kesä, joten tää meni ihan hyvin. Ei meillä ole mitään hätää. Onko mukava, kun on kesä? Joo. Tuleekohan sinne Kuusamoon ollenkaan kesä, kun me mennään sinne Kuusamoon sitten? Saa nähdä. Okei, meillä on pikku reissu tässä tulossa. Vien pullot. Vien vähän pyykkiä pestäväksi mun siskolle. Kierrätykseen tavaraa. Ja meillä on kolikoita ja pattereita, mitä pitää viedä kierrätykseen ja laittaa pankkiin, joten viimeinen satsi lähtee. Let's go. Aha. Mä ostin just kaupasta kermaa, jotta voin tehdä mansikkarahkaa. Mulla on täällä mansikat valmiina. Mutta ei meillä oo enää sähkövatkainta. Joo, ei aina muista kaikkea ottaa huomioon, mutta tuliskohan tää ravistelemalla tai tommosella shakerilla. No, sit tuli maanantai-aamu ja kello 9 meillä meni sähköt. Mä olin peruuttanut meidän sähkösopimuksen hyvissä ajoin, kun mä vielä ajattelin, että muutetaan silloin perjantaina pois. Täällä on meidän leluja. Kiitos. Ja sitten kun tää meidän muutto viivästyikin, niin mä en jaksanut enää säätää siinä kohtaa sitä sähkösopparia meille takaisin niin kuin maanantaiksi ja tiistaiksi. Koska siinä oli niin paljon kaikkea muutakin säätöä niinä päivinä. Joten me toivottiin parasta ja onneksi saatiin pitää sähköt viikonlopun yli. Ja maanantai ja tiistai meni sitten ilman sähköjä. Mutta ulkona oli tarpeeksi viileitä ja meidän pakastimessa oli vielä jäät, joten laitoin meidän ruuat osan ulos parvekkeelle ja osan sinne pakastimeen. Ja se pysyi kyllä ihan hyvin kylmänä. Sitten mä menin katsastukseen samana päivänä ja sain katsastuksen läpi. Kävin maksamassa ison laskun, mikä tuli siitä kaikesta. Ja sitten päästiin vihdoin pakkaamaan. Ja vaikka mä olin valmistautunut jo monta kuukautta tähän muuttoon ja olin just ajatellut silleen, että mä haluan valmistautua niin hyvin, että viimeisinä päivinä ei tarvitse sitten stressata. Ja kaikki sujuu hyvin ja suuri osa asioista on tehty jo. Niin kuitenkin siinä kävi niin, että mä jotenkin rentouduin siinä niiden viimeisten päivien aikana ja luulin, että asiat on paremmassa kunnossa kuin ne olikaan. Ja sitten maanantaina ja tiistaina, kun me pakattiin ja tehtiin vielä viimeiset siivoukset siellä kämpässä, niin huomasin, että sitä tekemistä oli vaan ihan sikana ja ihan liikaa. Ja niihin meni vielä monta tuntia. Me päästiin tiistaina lähteen vasta joskus 3 aikaa, vaikka me oltiin suunniteltu, että lähdetään suht ajoissa liikenteeseen. Sitten mennään. Joo. Onko ihan tyhjä kämppä? Joo. Tänne muuttaa joku sitten.
paistaa. Tosi lämmintä. Okei, Heidi laita sitten pipoon. Käydään aamiaisia ulkona. Ampiaisia. Aamiaisia, joo. Aamiaisia. Onko Melina valmis? On. Sitten käy vaan hakemassa pyörät ja mennään kierrätyskeskukseen ja sitten viedään Heidi ja haetaan papaa. Hei hei koti. Hei hei koti, nähdään sitten kesällä. Hei hei Heidi. Hei hei Katri. Hei hei Katti. Katti haluaisi tulla meidän kylään. Haluaisiko? Haluaisi. Me nähdään Katria sitten siellä Isomummolassa sitten myöhemmin kesää. Onko meillä niin paljon tavaraa kyydissä? Joo. Me lähdetään papa yksin. Papan kanssa lähdetään. Mihin me lähdetään? Ai jätetään papa yksin. Joo. Ei, kun papalla tulee paha mieli. Papa on nyt hommissa, kun ei saa ottaa sitä sieltä. Papa on nyt hommissa. Oi, nyt me mentiin väärään paikkaan. Ei se haittaa. No, ei voi mitään. Käydään vähän kiertämässä pikkukierrosta. Mentiin vähän vaaran paikkaan. Missä se siivostuu? Meillä ei tarvinnut pitkään Tampereen ulkopuolelle ajaa, kun me tajuttiin, että tämä kaikki oli ollut sen arvosta ja tämä muutos teki niin hyvää meille. Oli niin vapautunut fiilis ja niin kiva päästä niistä meidän ympyröistä, mitä siinä oli ja siitä ympäristöstä hetkeksi pois. Me ollaan Pakussa, meidän ensimmäinen päivä Pakussa. Me just lähti Tampereelta ja Linda ajaa meille Raahe Mummolaan. Ja joo, me ollaan niin innoissa. Kaikki meni hyvin, katsastus läpi. Linda teki niin hyvin. Mulla on täällä vähän hommaa vielä. Toissa on hyvä, että mulla voi olla toita tietokoneella. Ja me ollaan niin innoissaan mennä pohjoiseen vietämään meidän kesä ja sitten Espanja. Tämä paku on nyt niin täynnä. Te voitte nähdä myöhemmin, Linda voi näyttää. Mutta joo, kaikki meni hyvin. Asunto on pois jo. Me sanottiin moikka kaikki kavereille ja perheille. Ja me ollaan innoissaan. Alkaa tämä matka. Joo. mutta joo, laitapa seuraa ja nähdään kohta. Mua. Ariel, ¿qué tal estás, nena? ¡Qué rápido nadas! Mira. Oikea meri, valtameri ja jännittäviä seikkailuja ties. Seikkailuja? Oi Eepan! Olisi odottamattoman herttaista, jos sallisit meidän purjehtia ohi. Eihän se sinulle mitään maksaa. Meillä on ollut aikamoinen seikkailu tässä, kun oltiin eka yö Raahessa mun mummolassa, Melina Isomummolassa. Oliko mukavaa siellä? Oli. Joo.
Melinalla oli niin paljon leluja ja paljon pihaa, missä leikkiä ja oli rauhallista. Ja tuli semmonen mukava reissufiilis jo heti alkuun silleen, että vaikka Tampereelta lähteminen tuntui vähän vaikealta ja tuntui vaikealta sanoa hyvästä ja just ihmisille siellä. Mut sitten heti kun päästiin liikenteeseen ja päästiin ensimmäiseen kohteeseen, niin tuli semmoinen olo, että onpa mukava vaihtaa maisemaa ja ihan tosi kiva olla tien päällä ja kiva saada vähän vaihtelua elämään. Ja tuli semmoinen selkeä olo siitä, että tämä oli todellakin hyvä päätös, että lähdettiin, kun sitä jossain kohtaa pohdittiin, että onko tässä mitään järkeä. Ja sitten me ollaan oltu välissä yö Oulussa mun siskolla. Siellä oli Melinan pikkuserkku, kenen kanssa se leikki. Ja nyt me tultiin Kemiin, oltiin viime yö täällä Kemissä, eli ollaan päästy jo aika pohjoiseen. Ja mä ajattelin, että täällä saattaa olla paljon viileämpi kuin Tampereella, mutta täällä on oikeastaan aika lämmin. Piti ottaa ihan takki pois. Ja siltikin tuntuu, että välillä on kuuma. Että ihan hyvä merkki. Toivotaan, että saadaan lämmin kesä silleen, että onnistuu se pakun korjaaminen helposti. Että saa silleen mukavasti ulkona touhuilla ja rakennella pakua ja muuta. Joo, vaikka vuori voisi olla. Ja tähän mennessä näyttää hyvältä. Tänään ajetaan Kuusamoon täältä Kemistä. Ja sormet syyhyää jo, että päästään järjestelemään meidän tavaroita ja rakentaa sinne pakuun just meille oikeanlaiset säilytysratkaisut ja kaikki. Ja päästään vähän kokeilemaan, että millaista siellä on nukkua ja asua ja miten meidän tavarat sinne mahtuu ja pitääkö vielä karsia ja kaikkea semmoista. Ja meillä on yksi toinenkin iso projekti siellä Kuusamossa, mitä mun vanhemmat on jo aloitellut tai isä oikeastaan. Mutta kerrotaan siitä vielä vähän lisää myöhemmin ja tullaan sitäkin paljon kuvaamaan. Nyt tää ihan ensimmäiset reissupäivät oli silleen, me ei oikein osattu semmoista kuvausrutiinia näille videoille saada aikaan. Mutta opetellaan sitä tässä kesäaikana ja koitetaan silleen saada semmoinen sopiva rutiini, että saadaan kuvattua, mutta että siihen ei mene ihan liikaa aikaa, että riittää aikaa myös kaikille muulle. Että varmaan otetaan viikosta aina pari päivää, milloin kuvataan semmoinen selkeä vlogi tonne YouTubeen. Ja että saadaan myös Instagramiin vähän jotain materiaalia. Mä oikeastaan tästä meidän muutosta ja näistä viimeisistä päivistä kuvasin paljon enemmän Instagramia. Ja sitten musta tuntui, että oli vaikea keskittyä 2 eri videon kuvaamiseen. Että sitten tää YouTube jäi vähän vähemmälle. Mutta olen jotain klippejä saanut aikaa ja nyt kun päästään Kuusamoon, niin koitan päästä istumaan alas ja editoimaan niitä, niin sitten on monta videota tässä nyt tulossa putkeen heti. Mut joo, kiva fiilis täällä Kemissä, tosi rauhallista ja rentoa ja mukavaa ja kiva päästä kaupungista pois ja fiilistellä vähän erilaista elämää ja silleen voidaan vähän unelmoida omaakin elämää ja katsella erilaisia elämäntyylejä ja tapoja, että millaista elämää sitä itse haluaa rakentaa. Mutta se on ainakin selvää, että halutaan elää enemmän ulkoilmassa ja halutaan, että viettää päiviä luonnossa ja ulkona ja silleen aktiivisesti erilaisia juttuja tehden ja silleen. Niin, mutta päivitellään niistä sitten myöhemmin, aina pikkuhiljaa, että mitä ollaan tekemässä. Liikaa. Onko liikaa? Melina, onko ollut kivaa matkustaa pakulla? Oli kiva. Oli. Tykkääkö sä pakusta? Kyllä. Tykkäät. No kiva. Onko kiva olla täällä Kemissä? On Joo. kiva. On kiva. Oliko kiva? Mutta en kukka vielä kukka. En kukka vielä mummolasta. No ei olla vielä mummolaan asti päästy, mutta oliko kiva olla isomummolassa? Oli kiva. Oli. Sulla oli kyllä niin kivaa isomummon kanssa. Ja entä oliko kiva Aurora-serkun kanssa leikkiä? Oliko? Oli kiva. Joo. Ja tänään täällä Kemissä. Kato, tuolla lentää lentokone. Onko Oho. se pieni lento? Se on aika pieni lentokone. On. Tuommoinen punainen. Kunhan päästään Kuusamoon, niin mä näytän miltä meidän paku näyttää tällä hetkellä, kuin täynnä se on. Se on nimittäin aika täynnä. Ja sinnehän ei
mahu niin paljon. Mutta katsotaan. Ehkä me saadaan sitä vielä karsittua. Tai ehkä me saadaan rakennettua sinne sillä säilytystilaa sen verran paljon, että me saadaan tavaraa mukaan. Että täytyy sitten katsoa, että priorisoidaanko me se säilytystilan määrä vai asumistilan määrä. Mä ainakin kuvittelisin, että me eletään sen verran ulkoilmassa paljon, että me enemmän tarvitaan sitä säilytystilaa kuin asumistilaa. Mutta katsotaan, meillä on tässä koko kesä aikaa muotoilla sitä ja saada se paku semmoiseen kuntoon, että se sopii just meille. Tää viikko oli aivan uskomaton ja niin täyteen pakattu. Ja siihen päälle tuli vielä kaikki hyvästit ystävien kanssa ja perheenjäsenten kanssa. Melinan vikat päiväkotipäivät ja kaikki ne epävarmuudet ja odotuksen sekaiset katkerasuloiset tunteet, mitä tähän koko prosessiin ja muutokseen liittyy. Oli niin vaikea käsittää, että se elämä, mitä me oltiin eletty yli 6 vuotta sellaisenaan, jäi ihan oikeasti täysin taakse ja edessä oli jotain aivan uutta, mutta siitä me oltiin varmoja, että tää oli hyvä päivä.